Muistathan syrakuusalaisen Arkimedeen, joka oli rakentanut mitä ihmeellisimpiä sotakoneita kukoistavan kotikaupunkinsa puolustamiseksi. Näitä samoja laitteita halusivat käyttää myös Hannibalin kätyrit, Epikyides ja Hippokrates, jotka olivat keinotelleet itsensä Syrakusan tyranneiksi, niin tällä kertaa kaupunkia puolustamaan tulleita roomalaisia vastaan. Miten sodan jalkoihin joutuneen Arkimedeen sitten kävi, siitä ja monista muista dramaattisista tapahtumista kertoo Basambuksin juuri ilmestynyt Titus Liviuksen Ab Urbe Condita-teoksen 25. kirjan suomennos Hannibalin sota, suuria menetyksiä. Olen Maija-Leena Kallela, kirjan suomentaja. Työparinani oli lääkäri latinisti Yler Milut.